Tolppilan koulussa pidin 2B-luokalle leivonnaistyöpajan. Kummilapset tekivät kummivanhuksille yllätyslahjaksi astiaston. Kato, tossa on se kakku ja tossa on se koriste. Joo, oikein hieno. Kivalle näyttää. Pahvilautasiin maalattiin lapsen suunnittelema herkkuleivonnainen ja tehtiin koristeelliset pahvimukit. Uusjokelan päiväkeskuksessa pidin myös kummivanhuksille leivonnaistyöpajan. Vanhukset maalasivat ja koristelivat kipsikakut lapsille lahjaksi. Jokaisessa kipsikakussa on kummilapsen nimi. Molempien leivonnaistyöpajojen jälkeen oli Tolppilan koululla yhteinen työpaja. Lapset ja vanhukset suunnittelivat yhteisen aterian. Yksi ateria koostui 2 kummilapsen ja heidän yhteisen kummivanhuksen kädenjäljestä. Siinä sivussa myös maisteltiin samovaarista, mustaa ja vihreää teetä. Lopulta työpajojen teokset päätyivät Heikintuvalle. Syntyi Karstolan kummilasten ja vanhusten silmänruokaa näyttely.